Mitkä sun parhaat muistot kapipeleistä vois olla? No en mä tiedä, onko se paras muisto, mutta väkevin muisto ainakin 95. Finaali MyPaa vastaan. En valitettavasti päässyt itse kentällä, mutta oli jää kylmä ja lämmitteli. Siellä olympiastadionin juoksu suoralta ja katseli, kun Sami Hyypiä nousi kulmasta korkeuksia ja puski 1-0 voittamaan. Se on aika väkevä kokemus. Mahtava tunne, se on pettymyskin, että lähellä unelmaa oltiin. Mut tosiaan niin se on se päällimmäinen muisto, mikä Suomen Cupista tulee. Se on valtavia tunteita suuntaan jos toiseenkin. Mitä muutoksia Suomen Cupiin ollaan tehty? No joo, pitkä prosessi ja isolla porukalla tehtiin, mutta varmasti se keskeinen muutos on se, että me palataan tähän perinteiseen cup-formaattiin, eli tulos ja ulos, ja se on ehkä se ydinviesti siinä. Ja tietysti tärkeää on myös se, että aloitetaan alueellisesti ja sieltä tuon vitoskierrokselle niin laajenee valtakunnallisesti, mutta tärkeää on mun mielestä, että joukkueet pääsee alueellisesti starttaamaan ja kuten Cupin henkeen nyt kuuluu, niin tulos tai ulos. Mitkä niin kuin sai tavallaan mitkä innoitti tämän tavallaan tämän muutoksen? No valitettavasti Suomen Cupin ja Regions Cupin niin osallistujamäärät on viime vuosina ollut laskusuunnassa ja ehkä se kilpailu ei ole nauttinut sellaista arvostusta, mitä Suomen Cupin kuuluu nauttia. Ja totta kai myös kentältä tuli paljon viestejä ja toivetta niin kuin tämän uudistuksen myötä. Ja sitä tosi peripohjaisesti pohdittiin. Tärkeää on myös muistaa, että vanha formaatti oli, että siinä oli tosi paljon hyvää ja toimi niin kuin monelta osin. Ja palveli hyvin, mutta tämä nähtiin sitten kokonaisuuden kannalta, varsinkin kun me katsotaan tätä koko suomalaisen jalkapallon ja kaikkien joukkueiden perspektiivistä, niin parhaana vaihtoehtona. Puhuit tuosta alueellisuudesta ja muutenkin vähän, niin mitä sä niin kuin näet, että näillä muutoksilla tavoitetaan ja mikä on se toivottu muutos? No kyllä me ensinnäkin halutaan totta kai, että tämä on kaikkien suomalaisten jalkapallojoukkueiden yhteinen kilpailu. Ja me halutaan, että joukkueet pääsee tavoittelemaan sarjatasosta riippumatta omia unelmiaan ja kohtaamaan niitä David ja Goliat otteluita, jos puhutaan vuosikymmeniä. Hämmästyttävä, kun tässä tietysti miettinyt näitä asioita paljon, niin tuolla kun kiertää ympäri Suomea, niin se on hämmästyttävää, mitä jotain Suomen Cupin matseja muistellaan 10 vuoden, 20, 30 vuoden takaa. Et itsekin oikein mietin, että kuinka paljon esimerkiksi jotain yksittäisiä sarjaotteluita muistellaan. Mutta se tavoite kyllä on se, että niinku, ja myös niinku yhdistää suomalaista jalkapalloa, luoda tarinoita paikallisesti, valtakunnallisesti ja toimii tällaisena koko Suomen yhteisenä kilpailuna. No miten sitten joukkueet, jotka osallistuu tähän, mitä he voivat tätä kautta saavuttaa? No mun mielestä ensinnäkin he voivat tietysti pitää muistaa, että Suomen Cupin voittaja pääsee Eurooppaan ja merkittävät niin kuin palkintorahat ja näin edelleen. Se on tietysti tämä kilpailun niin kuin se isoin maali, mutta se mitä he voivat saavuttaa, niin kuten sanoin, niin unohtamattomia kokemuksia ja haastaa isompia. Kaikki me tiedetään, että Cup tarjoaa aina yllätyksiä ja sitä ja tätä. Mä näen, että jos yhden kysymyksen, että mitä voi saavuttaa, A, voi voittaa, saavuttaa Suomen Cupin voito, B, kymmenet joukkueet saavat elinikäisiä muistoja ja tarinoita. No, miten jos sä mietit niin kuin tavallaan, että jos me mennään pikkusen tähän pelisysteemiin, avataan vähän sitä, miten se siis toimii, miten se lähtee Regionals Cupista liikkeelle ja miten niin kuin tähän pystyy osallistumaan ja miten se menee kierros kierrokselta? Joo, eli kaikki, tähän menee tällä perin nyt, että kaikki osallistuvat Suomen Cupiin. Ja tämän lisäksi meillä Suomen Cupin kautta pääsee Regions Cupiin sekä alasarjajoukkueille uuteen kilpailuun Regions Roots Cupiin. Mutta miten tämä lähtee liikkeelle? Joukkueet kolmosesta alaspäin pelaavat kierroksilla 1 ja 2. Ja sieltä sitten edetään kierrokselle 3. Ja kuten mainitsin, niin startti on alueellinen. Et nähdään, että kuinka monta sitten tällaista aluetta tulee. Se vähän riippuu, kuinka paljon joukkueita on miltäkin alueelta, mutta arvioisin, että niitä alueellisia
kokonaisuuksia on nyt vaikka 6-8 tässä alkuvaiheessa. Ja sitten tosiaan kolmannella kierroksella tulee mukaan 6 veikkausliigajoukkuetta, kaikki ykkösjoukkuet, kaikki ilmoittautuneet kakkosen joukkuet. Ja mikä tärkeintä ehkä tästä vielä, niin on tärkeää muistaa, että kierroksilla 1-4, niin aina alempisarjalainen saa kotiottelu. No, miten sitten, jos tätä haluaa seurata, totta kai paikan päällä, mutta miten muuten näitä otteluita pystyy seuraamaan etkaudella? No, tässä vielä ihan viimeiset tarkennukset on tekemäti, mutta näitä tullaan näkemään pitkälti ja ensimmäisestä kierroksesta alkaen niin ruudun kautta, eli me yhteistyökumppanin kautta, ja ihan loppuun asti seurataan, että varmasti tulee myös kaikkien näkyville, ja tietysti kaikkein paras on paikan päällä, totta kai. Hyvä. Ja ehkä loppuun vielä, niin millainen sana sulla olisi kaikille harrastajoukkueille, jotka ehkä vielä kultakille silmissä miettii, että pitäisikö osallistua? Joo, ehkä vielä haluaisin tosiaan kerrat. Eli Regions Cup on 3. ja 4. joukkueille, ja Regions Roots Cup on 5. alaspäin oleville joukkueille sekä ikämiesjoukkueille. Ja sitten Suomen Cupin kautta näiden molempien kilpailujen 8 parasta joukkuetta etenee puoliväli erävaiheeseen. Ja sitten finaalia, mikä suurin juttu on, että finaalit sekä Regions Cupin että Regions Roots Cupin pelataan Olympiastadionilla 1.10, joka on mun mielestä aivan huikea juttu, että Olympiastadionilla ei lauantaisiin pelaa muuta kuin Huuhkajat, Helmarit ja sitten ehkä juuri sinä. Hyvä, kiitos tästä. Kiitos.